Tervetuloa tähän uuteen Japanin seikkailuvideoon. Eli tässä on nyt lähtöpäivä edeltävä päivä. Ja tää on nyt tämmönen toinen pyykinpesu reissu. Eli täällä on niinku tuossa kortteleissa ja tämmöisillä tietyillä katuosuuksilla on yllättävän paljon tämmöisiä 24H itsepalvelupesuloita. Ja tästä on meidän hotellille 10 tai 20 metriä matkaa. Et sen verran on, että ihan samassa talossa on kuitenkaan. Niin tossa meikäläistä pyykitty pesu tulos puhtaaksi. Pesukone jauhaa niitä tuolla ja nämä on kuivaavia pesukoneita, joten ne on niinku mukavan kuivia ja raikkaita sit kun ne saa sieltä tulos. Tää on ihan tämmönen mukava pesula ja ihan kodikas ja sellainen ihan siisti. Et nyt oli se, että noi pyykit oli tossa koneessa. Tossa koneessa oli noi pyykit ja aika oli nollassa ja aivan kuivia pyykkejä. Niin sen verran joutui itse ottamaan ne pois, eikä noitten omistaja on vieläkään tullut tohon noin hakemaan niitä. Mut ihan niinku mukava mesta tää on. Siellä on niinku pesuaineita, mitä voit täältä ostaa, täältä kolikko tai täältä automaatista. Mitä liian on? No, ei noin vissi ole pesuaineita, mutta tuolla on pesuaineita. Ja me ostettiin kaupasta semmoista yhtä toista pesuainetta sitten tossa yksi päivä. Mut pari kertaa on pesty täällä pyykit ja on ollut kyllä tosi mukavaa. Tosi mukava vaihtoehto tämmönen. Eli nyt kun tästä lähdetään, niin tehdään tää matka tonne hotellille. Tämmönen mukava matka. Eli tää on sitä Shinjukua, mikä on todella kuuluisa mesta. Ja tää ei oo se ihan Shinjuku keskusta onneksi. Mutta nyt on ilta. Vähän on jo meno hiljentynyt täällä. Täällä on tämmösiä juoma-automaatteja joka paikassa. Nää on ihan edullisia, eli noin nyt vilkkuu tolleen hölmösti, mutta 120 ja 180 ja tällaista maksaa noin juomat. Ja se on niinku 120 on alle euron juoma, et se ei ole kauhean kallista. Ja tää alue tästä Shinjukusta täynnä hotelleja. Eli tää on aivan täynnä hotelleja. Vaikka minkälaisia. Tossa on meidän hotelli. Tommonen. Tossa on joku hotelli tuossa ja tuollakin on ja näin. Ja sitten tässä on katsotaanko manki vielä tallella. Eli tässä on tämmönen, tätä me oon katsellut. Yksi päivä meinasin, että pitäisi käynnistää tää tämmönen hylätty manki. Siinä on kato kaikki tällaiset laput. Näissä on kaikissa, mitkä on ollut tässä näin, niin näköjään nämä on vähän niinku hylättyjä tänne. Siinä on oikein kunnolla teipattu laput tohon satulaan ja siellä on laput, tuolla on laput ja tuollakin on laput ja tuollakin on lappu. Kyllä se manki tässä on pitkään ollut. Ei taida omistaja enää kaipailla. Näin, ja kohta pääsee hakemaan pyykkejä pois sieltä. Näin. Tää on ihan mukava mesta. Ei valittamista.